Tervehdys. Jos ministeri haluaa selvitystä alaisensa hallinnon toiminnasta, hän pyytää siitä selvitystä. Jos ministeri haluaa kerätä sen lisäksi asialla poliittisia irtopisteitä, hän ryntää Twitteriin kertomaan, että hän on pyytänyt selvitystä. Näin toimi sisäministeri Ohisalo pyytäessään selvitystä poliisin toiminnasta kurdimielostuksen yhteydessä. Ministeri Ohisalo sanoi, että hän haluaa vahvistaa luottamusta poliisin toimintaan, mutta tosiasiassa tiedottamalla aktiivisesti selvityspyynnöstään ministeri Ohisalo tosiasiassa lietsoo epäluottamusta poliisin toimintaan. Tähän ei minun mielestäni ole mitään syytä. Maria Ohisalosta puheen ollen, niin tiedättekö, että lobbarit ovat vallanneet vihreän puolueen johdon? Tämä ei ole mikään vitsi, vaan pari päivää sitten Hesari paljasti sen pöyristyttävän uutisen, että vihreän puolueen kaikki kolme varapuheenjohtajaa ovat töissä viestintätoimistoissa, eli saavat palkkansa siitä, että lobbaavat näiden viestintätoimistojen tai itse asiassa niiden asiakkaiden asioita. No, lobbaaminenhan on sinänsä ihan kunniallista toimintaa, mutta kun miettii, miten vihreät, nimenomaan vihreät on aina ollut moittimassa muita puolueita liian läheisistä suhteista erilaisiin etutahoihin ja viestintätoimistoihin, niin ajatelkaa, vihreän puolueen kaikki kolme varapuheenjohtajaa on lobbareita. Te, jotka olette siellä Twitterissä ja siellä Facebookissa ja YouTubessa ja chatissa ja kaikessa, niin jos te olette nähneet, että Ville Niinistö tai Heidi Hautala, jotka on aina moralisoimassa muita puolueita, olisi puuttunut tähän kauhistuttavaan tilanteeseen, niin laittakaa siitä tietoa sitten meikäläisellekin tulemaan. Ja vielä Maria Ohisalo ja koko hallitus. Onhan tämä nyt aivan järjetöntä, että maahanmuuttovirasto joutuu käymään YT-neuvottelut ja lomauttamaan ja jopa irtisanomaan väkeä. Siellä on nyt jo ihan liian pitkät käsittelyajat ja nyt ne vielä pitenee. Tähän tulee veronmaksajille aivan järkyttävän kalliiksi. Pankaa nyt lisäbudjetissa riittävästi rahaa maahanmuuttovirastolle. Ei muuta, moi. Hei Sauli, sähän tuut kans sinne kirjamessuille. Nähdään sit siellä. Mitä muuten poikaselle kuuluu? Tuleeko se hyvin juttu teidän koiran kanssa? Onko ne hyviä kavereita keskenään? Leikkiinkö ne yhdessä? Joo.